Ja tiedäthän, jotkut nettikasinot eivät yritä tehdä suurta vaikutusta, mutta herättävät heti mielenkiintoa, kun alat tutkia niitä. Klikkikasino antoi minulle juuri tämän vaikutelman. Siisti, moderni sivusto, ilman turhaa koristelua, mutta lupauksella aidosta pelikokemuksesta. Tutkin alustaa, testasin sen ominaisuuksia ja pelejä, ja tällä videolla kerron, onko tämä kasino todella kaiken sen arvoinen. Heti sivustolle saapuessa kaikki on selkeää ja hyvin järjestettyä. Sivut latautuvat nopeasti, navigointi on sulavaa ja mobiiliversio toimii moitteettomasti. Klikkikasino tarjoaa yli 5000 peliä, mikä on vaikuttava määrä. Kolikkopelit, jättipotit, pöytäpelit ja livekasino jokaiselle löytyisi jotakin. Urheilun ystäville on myös oma osio, jossa voi lyödä vetoa monista tapahtumista eri lajeissa. Tervetuliaisbonuksen osalta klikki vetää kovaa linjaa. 200% aina 5000 euroon asti ensimmäisellä talletuksella. Se on erinomainen aloituspaketti, etenkin jos haluat kokeilla useita pelejä ilman suurta riskiä. Bonuksen aktivointi on helppoa ja ehdot on selitetty selkeästi sivustolla. Lisäksi pelaajat saavat 10% viikoittaisen cashbackin, joka auttaa tasapainottamaan tappioita. Tarjoukset ovat houkuttelevia, kunhan luet ehdot ennen kuin aloitat. Turvallisuuden osalta Klikkikasino toimii Curaçaon lisenssillä ja kaikki tiedot suojataan SSL-salauksella. Talletukset ja nostot hoituvat korteilla, sähköisillä lompakoilla ja kryptovaluutoilla. Testasin itse prosessin ja kaikki toimi ongelmitta ja suhteellisen nopeasti. Asiakaspalvelu toimii vain englanniksi, mutta on silti nopea ja ystävällinen. Vaikka pelikokemus on pääosin sujuva, jotkut käyttäjät ovat raportoineet muutamia kehityskohteita. Ensinnäkin kotiutukset voivat joskus kestää odotettua pidempään, erityisesti turvallisuustarkistusten aikana. Ja toiseksi, koska kasino toimii Curaçaon lisenssillä, sääntely ei ole yhtä tiukkaa kuin joissakin Euroopan maissa. Lopuksi asiakaspalvelu on tavoitettavissa vain chatin tai sähköpostin kautta, mikä voi hidastaa vastauksia ongelmatilanteissa. Mutta rehellisesti sanottuna, se ei vähennä kokonaiskokemuksen laatua. Testien jälkeen antaisin Klikkikasinolle arvosanan 8,50. Sivusto on nopea, miellyttävä käyttää ja tarjoaa houkuttelevia bonuksia. Yli 5000 pelin valikoima tekee siitä erittäin monipuolisen. Jos uskollisuusohjelmaa parannetaan, Klikki voisi helposti olla yksi parhaista nettikasinoista. Suosittelenko siis Klikkikasinoa? Kyllä, ehdottomasti. Se on moderni, luotettava ja monipuolinen kasino, joka sopii täydellisesti niille, jotka haluavat vaihtelua ilman monimutkaisuutta. Muista kuitenkin pelata vastuullisesti ja lukea ehdot ennen talletusta. Ja jos olet jo kokeillut Klikkikasinoa, jaa mielipiteesi kommenteissa. Se auttaa muita pelaajia tekemään oikean valinnan.